Jees, olen edelleen Jussi Fredriksson ja Jatsiti Turku ry:n toiminnanjohtaja ja vedän Flame Jats klubisarjaa. Ja silloin kun Turku oli Euroopan kulttuuripääkaupunki, niin kehitin tällaisen klubisarjan nimeltään Flame Jats, joka on jatkunut nyt 10 vuotta sitten jo. Eli Flame Jats on tällainen lähes viikoittainen klubisarja, eli järjestetään klubikeikkoja eri paikoissa. Ja myöskin kaksi jats-risteilyä, eli Flame Jats Cruise kaksi kertaa vuodessa. Flame Jats on tällainen taipuisa konserttisarja, eli konseptia voidaan viedä oikeastaan mihin vaan, että voidaan järjestää konsertteja konserttisaleissa, klubeissa, pikkubaareissa ja kaikkea siltä väliltä. Ja myöskin tosiaan tämä risteilykonsepti liittyy tähän Flame Jatsiin. Meillä on semmoinen 40-50 konserttia vuodessa. Ajauduin tehtävään tosiaan, niin kuin sanoin, kulttuuripääkaupunkihankkeen kautta, eli silloin tuli ajatus, että voisiko Turussa olla vähän enemmän live-jatsia, laadukasta live-jatsia, ja sitten ehdotin sitä sinne kulttuuripääkaupunkihankkeesta vastaaville tahoille, ja he innostuivat tästä ja myönsivät siihen rahoitusta, ja sitten mä lähdin vaan tekemään. Ei mulla ollut mitään taustaa mistään keikkajärjestämisestä, että lähdin, olen vaan jats-muusikkona sitä ennen toiminut, mutta sitten tuli tällainen, niin sitten alettiin vaan tekemään, että ei ollut mitään pohjatietoja mistään oikeastaan. Muuta kuin siitä, että mitä se musa voisi olla ja miltä sen pitäisi kuulostaa. No, tämä tehtävä sisältää myös ohjelmiston buukkaaminen, tietenkin keikkapaikkojen buukkaaminen, sopimusneuvottelut, tekniikkapuolen koordinointi, lipunmyynnin koordinointi, markkinointia, konserttipaikoilla, keikoilla tietenkin ollaan mukana siellä ja juontoa, artistien kanssa hengailua. Tämä vaatii sellaista niin kuin joustavaa työaikaan sopeutumista, eli iltaduunia on paljon ja vaatii pitkää pinnaa, hyviä neuvottelutaitoja, että jaksaa niin kuin pitkällä pinnalla neuvotella kaikenlaisten tahojen kanssa, että monenlaisia intressejä. Joskus ravintoloilla saattaa olla omat intressit, mitä siltä ravintola-illalta halutaan, ja siinä saattaa joskus tulla haasteitakin, tavallaan, että oppii löytämään sellaisia tahoja, ketkä ymmärtää sen, mitä me ollaan tekemässä jats-konserttisarjana ja mitkä meidän intressit on, että päästään järjestämään laadukasta jats-musiikkia sitä arvostavalle yleisölle. Että se vaatii monenlaista neuvottelua sit eri tahojen kanssa. Sit me tehdään, joskus laskin, että ehkä 30 eri keikkapaikan tai ravintolan tai vastaavan kumppanin kanssa ollaan tehty yhteistyötä. Ja siinä pitää olla hyvä neuvottelija ja sillä tavalla, että sen saa sitten toimia, että kaikki kumppanit on sitten tyytyväisiä, kaikki osapuolet on tyytyväisiä siihen yhteistyöhön. Et kyllä tässä sillä vähän niin kuin rakkaudesta lajiin saa olla liikkeellä, että aika haasteellistahan tämä on. 10 vuotta on kehitetty tätä konseptia ja nyt tämä rupeaa vasta niin kuin rullaamaan. Et aika hullu tässä loppujen lopuksi, jos haluaa tällaista ruveta tekemään. Itsellä ainakin se suhde musiikkiin ylipäätään, jats-musiikkiin on ollut niin vahva koko ajan, että mä oikeastaan sen takia tätä tehnyt, että tämä musiikki on niin, kuin niin tärkeää. Ja sitten pikkuhiljaa siitä saattaa jonkinlainen
ammattikin muodostua sit myös tästä tuottajan näkökulmasta, mutta en mä näe, että kukaan järkevä ihminen tähän olisi ryhtynyt, ellei olisi sellaista suhdetta sit just tähän musiikkiin.